hommasin tällaisen Riesel-lämpärin. Ajatuksena laittaa se matkailuautoon. Katsotaanpas mitä tämä paketti pitää sisällänsä. Jaha. Siinä on ensinnä polttoainesäiliö. Aika ohut. Pitäisi olla 10 litraa tilavuus. Käsittääkseni. Siellä on jotain kiinnityshiluja sisällä vissiin. No. Sitten no tämmönen palvelupaketti. Joo. Tässä on jonkinlainen käyttöpaneeli nähtävästi tämä. Käyttö ja näyttö. Siitä saa sitten säädellä virra päälle. Tommonen ja kaukosääri päälle ja pois. Aika pieni on tää näyttö. Tämä on nähtävästi polttoainepumppu. Siinä on pakoputki, pientä pilliä ja aikas lyhyt. Aika lyhkäinen. Polttoaineen letkua. Siinä on tämmönen taipuusaletku. Onko sekin polttoaineella? Johtosarja. Joo. Tuolla on piuhanpäät paljaana. Ne sitten vissiin akulle. Täällä on polttoainesuodatin ja klemmareita ja ruuveja ja jonkinnäköistä pirikettä. Nippusiteitä. Tää on nähtävästi imuilmaa varten tämä letku ja siinä on jonkinnäköinen, onko se suodatin. Toi pitäisi mennä katsomaan letkun sisään. Näin. Ja siinä on ilmanjako. Letku ja ilmanjakosuutin. Mä tilasin tähän vielä lisäksi semmosen jatkosysteemi, millä saa hiukan haarotettua kauemmaksi lämmitysilman. Tässä on nähtävästi sitten pohjaan sapluuna ja kiinnityslevy. Eli lattian läpi pitäisi mennä pakoputki ja toi ilmanotto ja polttoaineletku on toi. No. Täällä on komea eloksoitu äänenvaimen.
Ai, se oli tämmönen suojamuovi, tää sininen. Aika lailla pientä tavaraa on tämäkin. Ja läpinäkyvä. Läpinäkyvä toi. Läpireijällä oleva toi äänenvaimen. Sitten on jonkinnäköinen kiinnike ja pari ruuvia. Otetaan sekin. Sitten tää itse lämpäri. Otin tämmösen version, mikä on alumiinia, että on hiukan niinku, ehkä hiukan kestävämpi kun ne edullisimmat on muovisia. Siinä on tosiaan ilmanotto ja pakoputki ja polttoaine. Liitos on tossa. Mikähän tuolla näkyy reijän tukkeena puoliksi. Kuuluukohan se oikeesti olla noin. Sähkösarjan liitin. Air, product name Air, fuel diesel, rated voltage 12 volts, power 5 kilowatts kautta 5/8 kilowattia. Eli hyvä, siltä nyt 4 kilowattia. Tää on ihan asiallisen oloinen kampe näin päälle päin ainakin. Onneksi otin tää alumiinisen. Tää olisi ajatus laittaa meidän matkailuautoon. Meillä on vanha Transitin Reimon valmistama matkailuauto Transitis kopassa. Ja siinä on ollut Ruuman kaasulämpäri ja mä en oikein ole sinut sen kaasun kanssa. Ja siinä oli jotain tiivistysongelmiakin sen Trumanin kanssa, niin ajattelin sitten investoida tämmöiseen. Mutta nyt eletään joulun alusaikaa ja ulkona on yli 10 astetta pakkasta. Transit ei mahdu tähän talliin, niin tämän asennus menee keväälle jonnekin. Tää alkukesää. Palataan aiheeseen sitten uusiksi. Se on ajankohtaista. Nyt pitäisi vielä keksiä, miten mä saan kaikki takaisin hallitusti. Okei. Tässä on vielä ilmanjakopaketti, minkä tilasin tää lämpärin lisäksi. Nämä on 2 tämmöstä jatkoletkua ja T-haara. Ja sitten pari suutinta. Ja saa kääntää oikeaan suuntaan. Näillä nyt hiukan tän nähtävästi vähän venyy tämä letku, niin saa hiukan sitten vietyä ilmaa vähän kauemmaksi sitä lämpäristä. Tämmönen lisäpaketti.